Elan School oli yksityinen sisäoppilaitos, joka oli toiminnassa vuosina 1970–2011 Mainen osavaltiossa Yhdysvalloissa. Koulun perusti psykiatri Gerald Davidson, sijoittava David Goldberg ja Joseph Ricky. Elanin alkuvaiheessa koulussa asui pääasiassa aikuisia ja toiminta keskittyi huumeriippuvaisten hoitoon. Vasta myöhemmin koulu alkoi ottaa vastaan myös nuorempia lapsia ja koulua markkinoitiin sisäoppilaitoksena ongelmanuorille, jotka olivat 12–19-vuotiaita. Keskimääräinen oleskeluaika lapsille Elanissa oli noin 2 vuotta, mutta osa joutui myös olemaan pitempään, jopa 3–4 vuotta. Koulua markkinoitiin positiivisena kasvukeskuksena. Heidän verkkosivuillaan muun muassa luki näin: "Rakkaat vanhemmat, olemme hyvin tietoisia siitä, kuinka yksinäisiksi ja voimattomaksi tunnette itsenne. Jos olet kuin useimmat meidän oppilaiden vanhemmista, eli sinulta löytyy teini-ikäinen lapsi, jonka käyttäytyminen ei ole hallinnassasi etkä tiedä yhtään miksi, ota yhteyttä. Surullisinta on nähdä, kun oma lapsi pilaa oman tulevaisuutensa. Elanissa emme voi tarjota sinulle ihmeitä, mutta voimme tarjota sinulle toivoa, koska tiedämme, että matkasi tähän pisteeseen on ollut tuskallinen." Useimpien oppilaiden kouluun tulo hoidettiin hieman väkivaltaisesti, ja tarinoiden mukaan, kun vanhempasi olivat suostuneet lähettämään sinut Elaniin ja maksamaan $50,000 lukukausimaksun, Elan määräsi päivän, milloin lapsi tultaisiin hakemaan. Elan ei kuitenkaan hakenut lapsia päiväsaikaan, vaan lapset haettiin keskellä yötä, kun lapsi oli unessa. Elanin työntekijät tulivat ovesta sisään ja niin sanotusti kidnappasivat lapsen. Tässä yksi tarina sieppauksen uhriksi joutuneelta. Sieppausprosessi alkoi sillä, että 2 miestä tunkeutuivat yöllä taloon, ensin alistivat lapsen fyysisesti ja laittoivat tälle muoviset käsiraudat, jonka jälkeen hänet heitettiin pakettiautoon ja vietiin Elaniin. Tämä käytäntö kulki nimellä Elan Snatch, mutta loppuiko lasten kidutus tähän vai oliko se vasta alkamassa? Koulusta löytyi myös yleispuhelin, mutta koulun puhelinlinja kulki vain yhden vaihteen kautta ja sitä vartioitiin tiukasti. Jos oppilas oli saanut luvan ottaa yhteyttä perheeseensä, niin oppilasta valvottiin hyvin tarkasti, sillä oppilaalla oli vain lupa kehua koulua kaikista siitä hyvästä, mitä se on hänelle tehnyt. Jos oppilas yritti alkaa kertomaan totuuksia tai paljastamaan jotain muuta, katkaistiin linja välittömästi, eikä oppilas saanut enää ikinä puhelinta käyttöön tämän jälkeen. Koulussa oli myös hyvin tiukat säännöt, ja tässä muutamia eri koulun sääntöjä. Oppilas ei saa kirjoittaa ilman lupaa, ei saa puhua liian kovaa, mutta ei myöskään liian hiljaa. Vastakkaista sukupuolta ei saa katsoa liian pitkään, ikkunoista ei saa katsoa ulos, sekä ilman lupaa piirtäminen oli kielletty. Suihkussa sai olla maksimissaan 3 minuuttia, ja lista vaan jatkuu ja jatkuu. Elan School tuli tunnetuksi Cyanonin eli Jenkeissä toimivan huumeiden vieroitusohjelman kaltaisista menetelmistään, joihin kuuluivat niin sanottu hyökkäyshoito, julkinen nöyryyttäminen ja hyväksikäyttö. Niin sanottu hyökkäyshoito tarkoittaa sitä, että potilasta kohdellaan erittäin aggressiivisella ja vastakkain asettelevalla tavalla, ja potilasta sanallisesti nöyryytetään ja häpäistään terapeutin tai muiden potilaiden toimesta. Cyanonin tapaan asukkaita painostettiin ja kiusattiin antamaan vääriä tunnustuksia heidän niin sanottujen peliensä aikana, ja yksi tunnetuimmista esimerkkeistä nousi esiin, kun Michael Scarkle, Ethel Kennedyn poika, lähetettiin teini-iässä Elaniin. Elan käytti äärimmäisiä menetelmiä oppilaiden kuntouttamiseen, ja yksi näistä oli tearing, jossa oppilaita pakotettiin nyrkkeilemään toisiaan vastaan rangaistuksena. Elanissa Michaelit oli pakotettu nyrkkeilyotteluun opettajan kanssa, ja samaan aikaan häntä kuulusteltiin Martha Moxleyn murhasta. Jokaisen erän jälkeen opettaja kysyi, oliko hän tappanut tytön, ja Michael vastasi joka erän jälkeen kieltävästi. Pitkän ottelun jälkeen opettaja kysyi uudestaan, ja Michael vastasi, en tiedä. Ja tämän pakotetun niin sanotun tunnustuksen perusteella hänet tuomittiin vuonna 2002 vankilaan. Michael vietti vankilassa yli 10 vuotta ennen kuin onnistui kumoamaan saamansa tuomion murhasta vuonna 2013. Toinen samanlainen tarina Elan Schoolista löytyy kans, kun vuonna 1982 Phil Williams kuoli aivovaltimon pullistumaan. Phil oli pakotettu osallistumaan muutamaa päivää ennen kuolemistaan nyrkkeilyotteluun, koska hän oli kertonut opettajille kärsineensä pääkivusta, mutta opettajat uskoivat hänen teeskelleensä. Nyrkkeilyottelussa
Useat muut teinit olivat hakanneet yksin ilman suojavarusteita olleen Philin, ja vain muutama päivä ottelun jälkeen Phil menehtyi. Välillä oppilaat myös karkasivat Elan schoolista, ja paikallisen poliisiaseman kapteeni Ray LaFrance kertoi, että Elan lähetti ryhmiä pakettiautoillaan etsimään karkureita, ja koulu ilmoitti poliiseille vain viimeisenä vaihtoehtoina. Hän kertoo myös, että osa löydetystä karkureista oli helpottuneita jouduttuaan löydetyksi yövyttyään yön metsässä, kun taas toiset olivat tärisseet kuolemanpelosta, koska joutuivat palaamaan takaisin. Vuonna 1979 poliisi sai yhteydenoton paikalliselta perheeltä, joka oli löytänyt 16-vuotiaan Elanissa asuneen karkurin. Poika oli ollut Elanissa vasta muutaman kuukauden ja kertoi, että hänen vanhempansa asuu toisessa osavaltiossa. Perheen mukaan poika oli itkenyt ja anonut perhettä, että eivät veisi häntä takaisin Elaniin. Perhe oli lopulta jättänyt pojan paikalliselle huoltoasemalle ja kehottanut häntä liftaamaan pois paikkakunnalta. Osa karanneista ei tosin päässyt kotiin asti. 17-vuotias Marje Birnbaum karkasi koulusta retken aikana vuonna 1993. 3 päivää myöhemmin Marjen ruumis löydettiin lumipenkasta valtatien reunalta. Tutkimuksissa selvisi, että hänet oli raiskattu ja murhattu. Ohiolainen rekkakuski tuomittiin myöhemmin tämän johdosta elinkautiseen vankeuteen. Toinen huonosti päättynyt pakomatka. Brad Glickman karkasi Elan schoolista heinäkuussa 1990 ja päätyi lähistöllä asuvan Todd ja Audrey Playlockin kotiin. Brad oli esittäytynyt nimellä David Smith ja päässyt sisään. Tarinan mukaan talossa asuva Roy O'Hara käsitteli revolveria asunnossa ja ase oli lauennut vahingossa ja luoti oli osunut Bradia suoraan sydämeen aiheuttaen hänen kuolemansa. O'Hara tuomittiin myöhemmin taposta marraskuussa 1990. Ja vaikka karkaamisia tapahtui, Elan ei ollut virallisesti lukittu hoitolaitos. Sieltä pakeminen ei kuitenkaan ollut helppoa, sillä oppilaita tarkkailtiin jatkuvasti sekä vanhemmille oppilaille oli annettu lupa valvoa toisia, ja tämä tapahtui yleensä väkivallan kautta. Yksi koulun entistä oppilaista on myös kirjoittanut kirjan, jossa kertoo kokemuksistaan koulussa. Kirjassa hän kertoo, että Elan oli kuin mielisairaala, jota potilaat pyörittivät itse, ja perustaja Joe Ricky oli kuin Jumala oppilaille. Hän kertoo myös kirjassaan pitävän kokemuksiaan niin traumaattisena, että hän kertoo usein ihmisille ollensa vankilassa, koska se kuulostaa vähemmän pahalta kuin totuus. Koulussa oli myös monia erilaisia rangaistuksia ja niin sanottuja nöyryytystehtäviä, ja tässä muutama niistä. Elanissa käytettiin säännöllisesti NS General Meeting-tilaisuuksia, joissa yksi oppilas saatettiin nöyryyttää julkisesti satojen muiden oppilaiden sekä henkilökunnan edessä. Kokoontumiseen tarkoitus oli murtaa ja saada oppilas alistumaan. Oppilaita saatettiin pakottaa seisomaan tuntikausia ilman lepoa ja vastaamaan eri kysymyksiin koko ajan. Oppilaita saatettiin myös laittaa rangaistukseksi kulmaan, jossa heidät asetettiin istumaan kasvot seinään päin. Tämä saattoi kestää päiviä ja pahimmissa tapauksissa jopa viikkoja ilman kunnollista ruokaa ja lepoa. Kulmasta pääsi pois vasta kun henkilö katui ja osoitti nöyryyttä. Toinen yksi yleisistä nöyryytystehtävistä oli antaa oppilaalle tehtäväksi pestä julkiset WC-tilat hammasharjalla. Tämä saattoi kestää tunteja, jopa koko päivän. Tavoitteena oli opettaa nöyryyttä ja murtaa oppilas niin, että tämä oppisi osoittamaan katumusta. Vuonna 2010 kuitenkin mies nimeltä Jeff teki Reddittiin postauksen, ja postauksessa hän kertoi, että oli ollut Elanissa vuonna 1998 ja kertoi kauheuksista, mitä ollaan videolla jo aikaisemmin käyty läpi. Postaus keräsi paljon huomiota ja lähti leviämään netissä, ja myös monet muut entiset opiskelijat olivat käyneet kommentoimassa tarinoitaan. 4 kuukautta myöhemmin Elan koulu ilmoitti, että koulu suljetaan pian. Koulun johtajan mukaan koulusta oli kirjoitettu niin paljon virheellisiä tarinoita ja muita herjauksia, jonka takia opiskelijamäärä oli laskenut rajusti ja joutuivat sulkemaan koulun. Lapsille tämä oli toki hyvä uutinen, mutta kyseinen koulu jätti myös monelle lapselle ikuiset traumat. On raportoitu, että lukuisia itsemurhia on tapahtunut Elanin johdosta, sekä hyvin monelle on myös jäänyt traumaperäinen stressihäiriö eli PTSD. Vaikka vastaavanlaisia laitoksia on ollut ja on yhä olemassa, ne ovat oma tarinansa ja jätetään ne toiseen kertaan. Elanin jättämä perintö on hyvin synkkä, ja vaikka rakennus joskus katoaisikin fyysisesti, Elanin aiheuttama psykologinen tuho jää elämään ikuisesti.
Kiitos jos katsoit videon tänne asti ja kommentoi alas mistä aiheesta haluaisit kuulla seuraavaksi. Muistakaa myös tilata kanava ja tykätä videosta.